Mikko Huhkaja ja Helmari Polkua on nyt muutama kuukausi teillä takana tällä uudella mallilla, niin minkälaisia yleisiä kokemuksia ja ajatuksia teillä on tästä alusta herännyt? No, uudistus on ollut varmasti toivottu niin kuin seurojen suunnalta. Pelataan merkityksellisiä pelejä, missä on koko ajan se kilpailu mukana. Kuitenkin on kyseessä niin kuin kilpailullinen sarja. Ei mikään kaikki pelaa sarja, vaan sarja, jossa pelataan panoksellisia pelejä ja tosissaan joka minuutti, niin on ollut toivottu tämä uusi pelimuoto, miten tätä sarjajärjestelmää pelataan. Niin, te pelaatte Huuhka ja Helmari liikaa nyt. Minkälaisia kokemuksia sinulla on ja minkälaista palautetta olet saanut sitten valmentajilta ja pelaajilta? No joo, kuten sanoin, niin on hyvin panoksellisia pelejä. Totta kai sarjajärjestelmä on uusi ja varmaan se saattaa jotain muokkauksia tapahtuu, mutta on ollut kyllä pidetty malli. Et toki on keskustellut myös noiden alueellisista tapahtumissa olleiden seuran edustajien kanssa ja tietysti varmasti aina on kehitettävää, kun on uusi järjestelmä, mutta on ollut kyllä niin kuin positiivinen vastaanotto tälle ottelutapahtumille. Huuhka ja Helmari Polun yhteydessä puhutaan paljon tiedolla johtamisesta, niin miten se teillä seurassa konkretisoituu ja näkyy, minkälaisia asioita sieltä nostaisit? No varmasti tämä kehitystilojen määrittäminen, että mitä tarvii kehittää ja tehdä suunnitelmallisesti, suunnitelmallista seurantaa sen jälkeen siitä, että miten ne asiat etenee, mittaroidaan asioita ja katsotaan, että miten ne toteutuu, niin varmasti se on sellainen, mikä on nyt käynnistynyt ja entistä paremmaksi varmasti niin kuin muokkaantuu. Ja sitten varmasti toi pelitilastointi, laukaisutilastointi, mikä tulee tuon tason kautta sitten noihin sarjoihin mukaan, niin se tuo ehkä myös sitä konkretiaa siihen, että miten niihin maalintekotilanteisiin ollaan päästy ja minkälaisia tilanteita pystytään luomaan, koska kuitenkin tärkeä on se maalinteko tässä pelissä ja tietysti sen estäminen myös siinä, niin ne on varmasti niin kuin ollut järkevät ydinasiat, mitkä on nostettu sieltä esiin. Huuhka ja Helmari Polulla toimii myös seurakomitea ja sinut valittiin tähän puheenjohtajaksi, niin mitä seurakomitea tekee? No, seurakomitea valittiin eri seuroista jäseniä ja mut valittiin mukaan ja tietysti mietitään just sitä, että mikä homma toimii ja mitä pitää kehittää edelleen, että kuunnellaan seurojen ääntä tässä tapauksessa ja meillä on vasta yksi tapaaminen ollut ja tosiaan nyt kun tämä kevät mennään läpi, niin sitten katsotaan, että missä mennään ja varmasti niin kuin sellainen vuoropuhelu niin kuin liiton ja Eerikkilän ja seurojen välillä on nyt niin kuin käynnissä, mikä on tosi hyvä asia. Hyvä, kiitos Mikko. Kiitos.